Prätkä oli nuorena se, millä mentiin. Ja se, silloinhan sai jo, mä sain 16-vuotiaana isoa prätkää kortin silloin. Ja prätkä oli ainoa, millä liikuttiin. Totta kai talvella piti, mutta sitten se tuli se, mä ostin 127 Fiatin 17-vuotiaana. Ja sillä mä menin sillä autokouluun ja se jätettiin vaan nurkan taakse aina. Et se oli sellainen ensimmäinen auto, millä sitten vähän haettiin sitä tuntumaa, mutta oli siinä sitten, opittiin vähän ajamaan, niin faijalla oli tällainen Opel Kadett 1500 koneella, eli isolla koneella siihen aikaan. Se oli ostanut sen, se oli muutaman päivän vanha. Sitten se kävi vuoropäivin kaverinsa kanssa töissä niin toistensa autolla. Se oli tallissa se auto ja mä tiesin, missä on avaimet. Läksin vähän sitten kokeilemaan kaverin kanssa sitä ja vetäisin sen katolleen. tällaisia kokemuksia siellä alkupäässä oli, mutta sitten se oli sellainen kokemus sit se auton katolleen kääntäminen. Mä kaverille vähän näytin, että yhtäkkiä tuli sellainen, että mä en enää ikinä näytä kaverille, että mä niin virittäisin, että se muutti kyllä ajamista aika paljon loppuelämäksi, että ei yritä esittää mitään, että se oli sellainen koulutus sitten heti kerralla. Aika nuorella iällä lähit mukaan bändihommiin Sleepy Sleepersin kanssa ja tuohon teidän imidsiin kuuluu makeet jenkkiautot. Joo, niitä oli sitten kaikenlaisia ja mun oli sitten Järvenpää Saken kanssa sellainen harrasteautotalli. Liukkosen pultin alivuokralaisena oltiin, siellä rakenneltiin kaikenlaisia romuja, mitä meillä oli sitten, prätkiä ja autoja. Ja sitten se piti olla aina jenkki, että se oli niin kuin kova juttu. Ja mielellään näitä 50-luvun, 60-luvun alun jenkkejä. Yhteistä niille kaikille, ne ei oikein liikkunut koskaan, niin vaan korjattiin ja purettiin. Mutta sitten me ostettiin yksi tällainen, me tuli neljän kaverin porukka meidän prätkäjengessä. Silloin sitä prätkäjengestä me ostettiin 63 Chevrolet Bel Air. Neljä omistajaa, se auto sitten liikkui. Se liikkui 24 tuntia vuorokaudessa Lahden katuja ympäri. Ja siellä ajettiin sitä kuuluisaa pillurallia siihen aikaan. Tiedän mistä se nimi tuli, koska se oli ehkä vaan se toivossa eläminen sitten mutta se auto liikkui aina. Ja sitten ties, kun menet kaupungille käymään, niin tiesit, että ihan kohta tuon kulman takaa tulee tuttu auto. Nostat käden pystyyn ja bileissä mukana. Vuosikymmenten aikana sulla on ollut todella makeita erilaisia kulkuneuvoja. Mitkä on semmoiset sykähdyttävimmät? Mehän haettiin niitä, myytiin Saken kanssa käytettyjä vanhoja amerikkalaisia, samalla kun myytiin nyt Harley Davidson prätkiä, niin haettiin toista sataa autoa pitkälle itse Amerikasta. Käytiin käsinettimässä sieltä ja lähetettiin ne Suomeen ja myytiin niitä täällä. Jotkut jäi sitten käsiin siinä myös. Ja mulla oli yli 30 vuotta, mulla oli Lincoln Continental Mark 2, vuosimalli 56. Se oli sellainen aikamoinen auto. Ja sitten mulla oli toi 67 Chevrolet Camaro avopeli, se oli kans makea auto. Yksi mikä on harmittanut, että tuli joskus myyty, oli 63 Corvette, tää split window, missä oli takaikkuna kaksosainen. Niin se oli sellainen, mikä oikeasti ottanut päähän, että tuli siitä luovuttua. Ja mulla on nyt sitten, mä oon päätynyt tällaiseen Volkswagen Grand California, joka on retkeilyauto, mikä on Volkkarin kokonaan siellä itse tekemä alun perin. Ja näyttää pakettiautolta, mutta se on mitä mainioin peli mun touhuihin, koska mä oon ammattipuhuja, mä kierrän tuolla ympäri Suomea puhumassa. Mulla on sellainen, niin kuin, mulla on asunto, mulla on toimisto, mulla on kaikki. Voittaa torkut välillä siellä rattosasti, jos on liian aikaisin siellä perillä. Ja sit mä harrastan perhokalastusta, vaimo harrastaa luontokuvausta. Se on, mä tykätään pyöriä tuolla kansallispuistossa ja muita, niin ajat sen sinne parkkipaikalle, se on leiri pystyssä. Se on tosi kiva. Ja sitten mulla on vähän ollut sellainen lukkarin rakkautta tuollaiseen vähän kookkaampaan autoon siinä, kun
slippariaikoina tuli keikkabussia sitten ajettu aika paljon. Mä otin sellaisen, siinä bändissä silloin niin se alkoholin kulutus oli aika rajua silloin alkuvuosina ja mulla tuli sellainen itsesuojeluvaisto siinä, että tässä ei, tää ei päädy hyvin. Ja ei se kaikilla ole päättynytkään hyvin siinä, että se, sen kanssa sitten lähtenyt vähän käsistä tai tapahtunut kummia asioita tai aika moni menettänyt jopa henkensä sen asian kanssa, niin mä aloin ajaa bussiin. Ihan vaan, että tulee pysyttyä ainakin se keikka, minkä ajat työllä kotiin, niin oot selvinpäin. Niin aika monta vahvaa humalaa vältti sillä ja tuli sinne sitten miljoona kilsaa ajettua keikkabussia siinä sivussa, niin siitä jäänyt jotenkin päälle, että se vähän niin kuin raamikkaampi auto, niin se on mulle sellainen kotonen paikka. No haaveita tietysti on. Että mähän katselen mielelläni kaikkia wheeler-dealereita ja topkiareja ja kaasujalkoja, katselen näitä hienoja autoja ja sellainen urheiluauto. No, nyt on kiva katsoa ja kiva lukea niistä ja katsoa, mihin ne pystyy ja minkälaisia ne on ja miten ne on valmistettu, miten niitä huolletaan. Se on musta erittäin mielenkiintoista. Mutta sitten kun mä oon miettinyt sitä, että jos mä nyt saisin sen Ferrarin tuohon pihaan, niin mitä mä sillä tekisin? Ajelisin 80 tuolla loskassa ja moikkailisin ja kukaan ei moikkaa takaisin, kun siitä on nyt tullut niin leuhka kuin silloin tuo Ferrari. Et se on kiva pitää sellaisena unelmana, mutta en mä usko, että mulla sille hirveästi olisi käyttöä sitten. Että en mä mieluummin lähden sillä Grand Californiaa, siinä on vessa ja siinä on sänky.